Täällä Seinäjoen ja Oulun välisellä rataosuudella rakennetaan parhaillaan kaksoisraidetta. Työ sujuu joutuisasti, sillä työmaalla on otettu käyttöön uusia toimintatapoja. Täällä on otettu käyttöön työkoneusohjelma ja tietomallinnuksen niin kuin työtoimintatapoja ja näiden avulla saadaan tuottavampaa lopputuotetta, eli näitä ratoja, jolloin me pystytään samalla resurssilla tekemään laadukkaampaa tuotetta ja me ei häiritä liikennettä niillä odottamattomilla häiriöillä, joita voi aiheutua inhimillisistä syistä. Nyt käyttöön otettava tekniikka mullistaa koko infra-alan. Tietomallinnusta hyödynnetään ratojen lisäksi esimerkiksi siltojen ja teiden rakentamisessa. Tekniikka on kuitenkin osittain jo tuttua. Kaikille on tuttuja tämmöiset keittiön suunnitteluohjelmat, eli siinä kolmiulotteisesti näet, miten kaapistot sijoittuu ja muuta, niin tässäkin vaan sijoitetaan tieelementtejä, eli tietä tai rataa kolmiulotteisesti kolmiulotteiseen ympäristöön paikoilleen. Tässä toimintatapa ja teknologia edesauttaa, että me pystytään nämä materiaalit hankkimaan oikea-aikaisesti ja määrällisesti paremmin. Sitten se työkone on mittalaita, niin me pystytään tarkasti rakentamaan nämä rakenteet. VR-Trackillä on startattu viime vuonna useita tietomallinnustekniikkaa hyödyntäviä projekteja ja urakoita ympäri Suomen. Muun muassa Jorvaksen asemapaikan ratasuunnitelma Kirkkonummella toteutettiin tietomallinnuksen avulla. Kolmiulotteiset tietomallipohjaiset suunnitelmat ovat havainnollisia ja helposti ymmärrettäviä. Junamatkustajat ja myös siinä ne lähiasukkaat pääsee näkemään suunnitelmat näissä visualisoiduissa malleissa, jolloin ei tarvitse ymmärtää piirustusmerkintöjä. Eli ne ymmärtää ne, mitä sinne tehdään, ja ne pystyy antaa selkeämmin palautteen, mihin se kohtaan se liittyy. Kommunikointi helpottuu puolin ja toisin. Suomi on yksi edelläkävijöistä tietomallinnuksen hyödyntämisessä infrarakentamisessa. Meidän näkemyksen mukaan niin tämä tekniikka tulee valtaa koko tämän infra-alan suunnittelusta aina sinne kunnossapitoon saakka jollain aikajänteellä. Potentiaalia siihen, että tieto liikkuu eri vaiheista ja eri osapuolten kesken, niin on jo olemassa. Eli pitkässä juoksussa voisin todeta, että tämä mullistaa kyllä hyvinkin paljon rakennusalaa niin talo- kuin infrapuolellakin.